Ottakaa se. Eli moi vaan taas kaikki. Nyt me ollaan täällä taas Hypixelin parissa, mutta tänään me pelataan Survival Gamesia. Tosiaan Survival B Invasion mappi. Survival Gamesia todellakin tänään. Mä en tiedä mitä tässä tulee, mä en tiedä milloin me tullaan kuolemaan, mutta me yritetään päästä mahdollisimman pitkälle. Jos tässä tulee liian lyhyt video, niin sitten mä teen tästä pidemmän niin toiseen peliin, mutta jos tästä tulee niin joku sellainen pitkä, me pärjätään ihan kun hei, katos! Siinä on toinenkin creeper jäävä. Yes, yes. No niin, 14 sekunnit ja se alkaa. Yes. Koht minuutti kuvailtu. Sorry, Steve. Yes, yes. Kohta se alkaa syrjivälki. No niin, vähän arkkuja tuolta. Otetaan arkut. Vaan jotain kakkakamaa. Tuolla on arkku kanssa. Oh no. Holy crap. Täälläkin on arkku. No niin. Jatketaan. Ei hätäillä yhtään. Nyt vaan jatketaan eteenpäin. Kirves. Nyt me saatiin ase. Nyt mennään mättämään ihmisiä turpaan täällä. No niin, ota turpos vähän. Ota turpos sitä. Kuolet. Kuolet ihan just. Kuolet. Kuolet. Noin. Sinäkin siitä. Haista ome. Siitä niin. Oh no, we die! Me kuollaan kohta. Me ollaan niin tuhon omat. Ihan pilalla vaan. En osunut. Oh no, please no! Älkää tappako mua vielä! Älyttekö te, että mä oon tekemässä videoa? Mä en halua kuolla tänä yönä! Ei! Onko ne vielä mun? Oh no! They are so coming! Yes! Yes! Bov! Otetaan bovi tuolta. Pistää hattu päähän ja... Me ei anneta minkään tappaa meitä. Ei minkään. Antaa tulla, häh? Niin, uskallatteko tulla enää, häh? Niin, kato creeperi, etkö siellä? Ja lähti pakkoon. No ei sitten. Lähtee pakkoon, jätkäni. Niin, turpaa haluaa. Sinä oot se, joka antoi mulle turpaa, niin. Haluatko turpaas? No! Toi on se, joka antaa mulle turpaan! No niin, tapas se kaveris, niin. Niin. Ei! Mä en halua kuolla, ei! Mä kuolen noille kahdelle pölvästille, jotka jahtas mua jotti alussa. No tuli pölvästi! Eikä mennä seuraavaan matsiin. Loppi. Loppi. No niin, jatketaan. No niin, Survival Games taas. Toinen jakso. Kyllä me ainakin jotain 3 minuuttia pärjättiin siellä. Me olisi pitänyt pärjätä. Kohta tämän matsin pitäisi alkaa.
aloitan sen ja matsioa. No niin, 15 sekkaa, niin se alkaa. Sitten mennään mätkimään. Yes. Nyt mennään mätkimään muita. No niin, se alkaa. 4, 3, 2, 1. Let's go! Boom! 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 Bumerangi. Joo, mä oon tupla nopee! Oho, hyvä tänne tuli. No niin, jatketaan. Heti kuolema. Laginen kamera. No niin, nyt on vähän kameraa aseteltu. Eli olikohan tämä jakso tässä. Viimeksi meillä oli Build Battle, joten ja nyt meillä oli Survival Games. Olisikohan seuraavaksi Skywars, Simon 6 tai Brawl PvP. Mutta se olisi moro seuraavan videon asti, joten morjens!